googlataan, mitä käsketään, on vähän niin kuin hellaa. Mä oon polttanut käteni siihen nyt jo ainakin 3 kertaa, niin kai se on ihan sama polttaa 4. kerran. Nyt googlataan, mitä te käskette. Samikin on paikalla. Tässä on itse asiassa semmonen juttu, että Sami, sulle ei niinku oikeastaan mitään syytä olla paikalla. Ei. Työhuone alkaa pikkuhiljaa näyttää jopa niinku ihan hyvältä. Täällä alkaa olla asiat paikallaan ja tää alkaa tuntua niinku työhuoneelle. Toi pino tuolla, älkää huomioiko sitä. Itse asiassa Sami, mulla on sulle homma. Vähän takaisinpäin. Vielä vähän. Nyt pysyt siinä. Noin tunnin verran. Tää olisi ehkä parempi, jos mä olisin vaan hommannut semmosen PNG-kuvan. Tai itse asiassa mä otan kuvan. Noin, ja sit otetaan se tosta ja laitetaan koneelle ja sit lisätään se tohon. Noin. Nice. Peitossa on. Okei. Okay. Tuttu tapaan pyysi IG:ssä teitä laittamaan mulle googlattavia asioita. Ja tehän toimititte, tai ainakin tavallaan. Muista tykätä, tilata kanava ja kertoa mummolle, että video on tullut ulos. Mummo arvostaa. Aika astuu jokaiseen miinaan, mitä te mulle asetatte. Niin paljon semmosia juttuja, mitä ei niinku todellakaan pitäisi googlata, mutta me tehdään se silti. Miltä näyttää sheivattu karhu? Mä oon ihan varmasti googlannut tää aikaisemmin. Siis nää on sympaattisen näköisiä olentoja. Me ei kaikki, mutta mikä eläin toi on? Se on semmoinen kana-energia. Ei toi oo karhu. Se on saleen muokattu, koska katsoo nyt silmiä, näkee pikseleistä on muokattu. Mitä tähän nyt sit sanois? Tosi huolestuttavaa, että tää tulee niinku tuttuja asioita vastaan siinä vaiheessa, kun googlailee tällaisia. Vanha! Hei, tää on hyvä. On niinku asioita, mitä ei pidä googlata, ja tää on yksi niistä. Sami Koivisto. Sami Petteri Koivisto on suomalainen toimittaja! Vuorovaikutuspäällikkönä! Sami Petteri Koivisto. Onks sun toinen nimi Petteri? Ei. Ei, okei. Okay. Sami Koivisto, hyvin sanottu hankkeen keskustelussa. Katsojat, tykkäystä, jos Samilla on glow-uppi. Mitä ihmettä? Täällä ei ole ollenkaan kappaletta, Sami, liittyen siis sun YouTube-uraan. Sami Koivisto on tunnettu herbalistin leikkaajana ja hyvänä ukkona. Noin. Koivisto tuli tunnetuksi kahvinjuonnista ja suositusta hokemastaan morjesta pöytään. Sami Koivisto ei ole ollut koskaan ehdolla Alan Award-seissa. Miksi? Voiko Wikipedia-artikkelissa niinku kysyä asioita? Samille, mikä se on, content? Samille Creator Awards 2023 editointipalkinto, mitä ihmettä? Miksei ole jo? Noin, mä sanoisin, että tää on aika hyvä. Tämä toiminto on automaattisesti tunnistettu haitalliseksi. Noniin, aha-tyylinen kielenkäyttö. Mitä? Aina mä kirjoitin pippeli tonne titteliin, mun mielestä se oli hauska. Ei sitä voi ilman sitä julkaista. Ei se anna mun enää edetä. Älkää sotkeko Wikipediaa oikeesti. Netti vihaa työssään kohtaava Sami Koivisto. Mitä? Eikä tääkään liity suun. Minä ja Sami miettimässä tulevaa videota 30 vuoden päästä. Mitä mieltä sä, Sami, oot tästä? Joo, ihan samalle kuulostaa. Ota tumle siitä, Sami. Maistusko? Ottako Pirjo yhden tumle siitä? Kai nyt joku syö, ottakaa kynät siitä. Kyllä mä näen itteni tossa kyllä. Hyvä, joku otti tumle sieltä. Hyvä, että maistu. Tää itse artikkeli kertoo vihapuheesta netissä, mikä on kyllä niinku oikeesti ongelma. Älkää sanoko netissä mitään, mitä ette sanois kasvotusta. Sami Koivisto, etsintä kuulutus. Hukassa useamman vuoden takainen ystävä, syntynyt 75. Mä luulin oikeesti, että tää on joku niinku linnahomma. Löysin ilmoituksen tänään, kun googletin oman nimen. Facebookin kautta voi pistää viestiä, teen Sami Koivisto. Tää on vielä löytynyt, tää Sami Koivisto. Tämä on kaunista. Me löydettiin sattumalta joku niinku elämää isompi löytö. Sami Koivisto on niinku etsintäkuulutettuja ja Ylellä duunissa ja kaikkea. Tää oli vörtti. Otetaan seuraava. Sitten olette laittanut tosi paljon samoja. Täällä on esimerkiksi maailman tyhmin ihminen, oma nimes. Nää on käytännössä niinku sama. Ja siis tää. Googlaa, mitä googlata. Te nyt taju, vaan toinen meistä voi olla ilman ideoita, okei? Okay? Koska mulla ei oo mitään. Mitä nyt on pakko tulla ehdotuksiin. Plane crash info. Mikä tää on? Damn. Siis 100 pahinta lento-onnettomuutta löytyy muun muassa täältä. Tää sivu on kyllä niin ysäri kuin vaan voi olla. Ei vitsi, mä muistan ton homma. 2001. Mä muistan, kun mä olin koulussa ja tosta puhuttiin siellä. Siis 9-11. Siis mieti, 2907 on kuollut silloin. Japanissakin on tapahtunut. 520 on menehtynyt tossa 524 henkilöstä. Eli 4 on selvinnyt oikeesti tosta. Tämähän on tosi synkkä tavallaan ajatuksellisesti koko sivu, mutta siis kun mietit, niin onhan tää mielenkiintoista silti. Tota vois varmasti selata pidempäänkin, mutta ei ennen lentämistä. Huhhuh. Tän kun linkkaa Joonalle, niin se ei lennä enää ikinä minnekään. Joona pelkää lentokoneita, joten ei nähdä Zonevedeltä Japanin videoita, jos tää pistetään sille. Nyt mä vaan rullaan ja pysäytän sormeni johonkin ja me googlataan se, on se mitä tahansa. Majavan jalkapohja. Vauvan tossut majavan nahasta. 110 euroa!
bro. Mitä? Onhan toi nyt käsityötä, mutta en mä tiedä, että majavan nahasta tehdään mitään. Enkä todellakaan, että sit tehdään alle vuoden ikäisille lapsille niinku tossuja. Tuote voidaan myös valmistaa asiakkaan omasta majavan nahasta. Ei kyllä nyt satu löytämään. Jos jotain mun alle 1-vuotiaasta katsojaa kiinnostaa, niin täältä löytyy tossut. Pistä tilauksia. Täällä on siis niin paljon hyviä. Etitään vielä randomilla joku. Ja taas mennään. Ruma Paavo pesusieni. Laatukamaa. Wikipedia. No, katsotaan sitten. Mitä? Tämä artikkeli on psykiatrisen hoidon tarpeessa. Lupava alku. Paavo pesusieni koulukuvassa. Paavo pesusieni on nuori, naivi, anarkisti sieni, joka opettelee elämän ehtoja joskus kantapäänkin kautta. Mutta onko se niinku majavan kantapään kautta vai jonkun niinku? Monet väittävät, että Chuck Norris on maailman kovin äijä, mutta paskat hänestä Paavo grillaa veden alla. No joo, totta. Itse asiassa nyt kun mietin, niin ihan totta. Tää oli hyvä. Kiitos isosti. Minkä takia näin typerillä googlauksilla löytyy jotain näinkin mielenkiintoista? Okei. En tuu pettymään. Onko tää nyt siis vaan... Tää on vaan siis video, missä apina tekee takaperin volt. Siis siinäkö tää nyt on? Sivupalkissa googlataan taas, mitä käsketään. Eikö täällä oikeesti ollut mitään muuta tähän liittyen? No tässä se näyttää keskaria. Kiitos. Googlaa sun oma nimi, eli Juuso, silleen ilman sun sukunimeä. Tämä on tehnyt joskus lapsena viimeksi, joten katsotaan mitä löytyy. Juuso esiintyy myös sukunimenä. Oikeesti? Tunnettuja Juusoja. Noni, siellä! Herbalisti! Internetvideoiden tekijä! Jalkapalloilija, jääkiekkoilija, jalkapalloilija, pesäpalloilija, järkyttävän paljon urheilijoita. Ja sit siellä on internetvideoiden tekijä. Video näyttää Juuso Karhun oudon käytöksen, joka huolestutti. Hetkinen, tää on joku uusi. Lukija tallensi viime kesänä videolle edestakaisin heiluvan eläimen. Sehän vaan vaipailee tuolla. Kaikki juusot tekee tota. Ei toi ole mikään niinku, tiedätkö, juusokarhu juttu. Poliisit voitte olla ihan rauhassa. Kaikki on hyvin. Mitä tässä käy? Ennen Kotkan meripäiviä. Kotkan meripäivien jälkeen. Hei, onks olemassa vielä juuso.fi? Tän mä muistan. Siis tällä tyypillä on hallinnassa, ei turvallinen, juuso.fi nettisivu. Muistan lapsena kattoneeni tätä. Oikeesti tämä Juuso, living his best life, soittaa pienoa, on grillaillut menemään ja ajellut moottorikelkalla ja lasketellut ja on koiria ja on autojäpiä ja siinä rakentaa mökkiä ja siinä vähän skootteria ajetaan alaikäisenä ja synttäreitä ja kavereita on ja merenrannalla ja renkaatkin osaa vaihtaa ja lumikenkäilemässäkin ollu ja ulkomailla. Tää pelää parempaa elämää tää Juuso kuin minä. Juman kautta tossa on sen kokoinen kalakin. Saimme pikkufisuun. Se on nöyräkin vielä! Kateellinen isosti tosta. Etitäs täältä jotain, mitä mä en niinku ollenkaan ymmärrä. Tuvalu. Kuuluu maailman pienimpiin maihin. On muuten pieni, siis siinä on... Tossa on lentokenttä. Tuvalu on maailman vähiten vierailtu maa ja todellinen trooppinen helmi. Mitä tästä tapahtuu? Ei oo tilaa pitää puheita maalla, niin on mennyt tonne veteen. Hyvä energia tuo alhaalla. Nice. Meidän pitää mennä Tuvaluun, Sami. Siis toi on varmasti niin kuin hyvin rauhallinen ja hiljainen. Mä luulen, että kaikki tuolla tietää, että kun lentokone laskeutuu, että nyt sieltä tulee ihmisiä ja ne varmasti tuntee pari viikon jälkeen kaikki sieltä lentokoneesta. Muistakaa tykätä videosta, jättää kommenttia, että mitä mun ois pitänyt googlata. Ensi kerran otetaan YouTubesta, koska siis huhhuh. Hammaskala, potatomuussi, herpan kotiosoite. Mikä on vesisika? Niin siis kapibara. Mä en aluksi tiennyt, että tää on oikea eläin. Mä luulin, että tää on niinku vaan joku keksitty eläin, mutta siis... Sitten mä näin tän niinku eläimen oikeesti ja onhan toi nyt symppis. Maailman suurin jyrsiä. Okei, kapibarat on symppiksiä. Tykkäskyhän Sansa tollasesta, jos mä hommaisin. Floppa. Big floppa. Floppa salin jälkeen. KFC floppa. Laatu kamaa. Joo, joo. Nyt ei niinku mitään haju, mitä täältä voi löytyä, mut kokeillaan. Tai no okei. Okay. Lego piece 26047. Amogus. Kaunis. Upea. Tärkeä. Tarvitsen. Haluan. Luotto on luja. Viimeinen tähän päivään. Jaap. Rakkaus. Tähän on hyvä lopettaa. Iso kiitos. Näyttäkää sitä rakkautta ja pistäkää tykkäystä videolle. Jättäkää kommenttia, mitä pitää googlata seuraavaksi. Pitäkää semiasiallisena, mutta ei liian asiallisena, mutta silti semiasiallisena. Sinä ja minä, me nähdään tulevissa videoissa aivan joka puolella. Se on moro ihmiset.